No niin, me oltiin nyt Tyrskyssä. Tää oli ehkä paras laite. Tää oli 5/5. Se oli tämmönen. No niin. No, oliks tää parempi kuin Troika? Halo? Oli vähän hurjempi kuin Troika. Ai, oli vähän hurjempi kuin Troika. Musta Troika oli hurjempi. No ei nyt sentään. No. Onks tää paras nyt tähän mennessä? Hurjin. Mutta onks paras tähän mennessä? Tää oli siis hurjin, mutta onks tää paras tähän mennessä? Vai onks Troika parempi? Ei kun tää. Okei. Joo. Ja nyt tää alkaa olla aurinkoista. Moi. Trombi. Mä esitän täällä vähän paikkoja. Saaks mä esittää? Mä en vielä mene Trombiin. Tuossa on Troika ja tuolla on Taikokin. Juu, jne. Hei, mä oon nyt tää matkaoppainen. Saaks mä nyt vähän sen näistä laitteista pois? Mä oon näyttää näitä paikkoja. Mä tuun jossain vaiheessa. Mut hei, jos me eksytään, niin sitten tavataan tässä. Joo. Troika. Se oli toisiksi paras tähän mennessä ja toi Tyrsky oli tähän mennessä paras. Se oli toka laite, missä me nyt oltiin. Hattaraa. Ja tuolla on High Voltage. Tuolla on Take-Offi. Joo, muut meni nyt Trombiin, mutta mä haluaisin nyt tehdä tämmösen esittelyn. No, kohta se menee liikkeelle. Joo, ja sit tuolla on High Voltage. Mitäs täällä on? Joku sählyjuttu. Ja täällä oli tämä Taikajoki. Mitäs taikutta täällä on muka? Tämä on tuntuu. Joo, tämmönen on Taikajoki. No niin, nyt se Take-Offi lähti käyntiin. Se on siis niinku tommonen. Mahtaaks toi olla hyvä? Take-Off. High Voltage. Mahtaaks toi olla hyvä? Juu, se Tyrsky on tommonen. Niin. Tässä on Trombi, joo. Mennään Kalle tonne päin. Mitä? Minne? Tuomi kartta oli äsken, mä en vaan mennyt tonne näin. Ai siis Trombi. Kannattais laittaa esimerkiksi niitä Matiaksen tavaroita. Mennäänkö, siis minne me nyt mennään? Vähän odottaa meitä. Keitä? No? Mä menen kohta Trombiin sit. Tähän vai? Sopiiks? Tähän vai? Niin. Hei! Ei me nyt ruveta Tuolla on joku pelihalli. Tuolla on Tornado. Ja tossa on Näsineula. Pelihalli. Ja ilmakiekkoa.
sekaan. No, minne seuraavaksi? Minne seuraavaksi? Mä lähdin lentoihin melkein. Hei, minne seuraavaksi? Tornado. Mitä? Tornado, okei. Mä vaan haluan. Mut okei, me menemme sitten seuraavaksi Tornadoon, okei. Ja pyörii ja kääntyy aika mukavasti. Nyt Siko joutuu olla täällä. Tuolla on se Tornado. Ajoiks Trumpi hyvä? Tää yhden vuoriston ei tavallisesti. Toi on niin nopea. Se on 45 Joo, petäjä. Tuossa on ilmaveivi. Ilja Huhuu esiintyvät kello 12.30 Huvikuisten ohjelmalavalla. Tule sinäkin pitämään hauskaa. Nähdään siis ihan pian. Siinä on ilmaveivi. No, noin menee Tornado, mutta mä en oo varma meneekö mä siihen. No, ehkä mä menen siihen, ehkä en mene. Mut jos mä menen, niin toivottavasti mun kännykkä ei mene rikki. Ja tossa on jotain, mitä liian pikkuautoi. Rekkaralli tää on. Jaa. Jaha. Tornado. Joo, tuolla on se ilmaveivi. Mitä? Minä te nyt? Ja siinä on. Tää on sisäänkäynti. Hei, mä en ehkä tuu. Hei, mä en ehkä sit tuu. Asta! No, mä lopetan nyt tän klipin tähän ja sitten lisää on tulossa. Moi!